Hei, mä kävin eilen uimassa Märskyssä ja siellä oli edellinen asiakas semmonen, joka maksoi jollain firman piikillä. Mikäköhän se oikein on? Niin no meillä ei kyllä ole mitään liikuntaetua. Se olisi varmaan hyvä meidänkin firmaa. Niin hei, käydään kattoo. Mennään tuonne urheiluhallien sivulle. Joo, ja just tällaisille pienille yrityksille, kun mekin ollaan. Me saadaan lasku niistä käynneistä. Laitetaanko siihen ryhmäliikunta, kuntosali. Laitetaan uintikin. Hei! Moikka! Me tultiin firman piikkiin liikkumaan. Tässä olisi tää meidän firman kortti. Onnistuuko se ihan näin? Joo, onnistuu. Oletteko uimaan menossa? Mä menen uimaan. Mä menen kuntosalille. Yes. Elikkä sitten tästä löytyy uintikortti, ole hyvä. Kiitos. Ja sitten kuntosalikortti. Näin, ole hyvä. Oliko tää niin, että tää ei maksa meille mitään? Joo, se menee ihan sinne firman piikkiin. Laskutetaan teidän firman kautta.